Kiitoksia paljon. Tosi ilo olla täällä tänään pitkän kaavan mukaan. Olen tänä aamuna tänne tullut ja toisaalta sen kuvastaa myös tätä tupakkatyötä, että ihan yhtä pitkän kaavan mukaan sitäkin tehdään. Mä oon itse aloittanut tupakkatyössä WHO-koululaistutkimuksessa 90-luvulla ja täällä tänään edelleen puhumassa tupakka-asioista. Savuton kuntaohjelmassa on ollut töissä nyt vuoden alusta. Ja tehnyt tätä savuttoman toimintakulttuurin edistämiseen liittyvää työtä kuntien kanssa. Meillähän on 313 kuntaa Suomessa. Jaha, siellä vähän otsikot hyppii, mutta ei anneta sen häiritä. Savuton toimintakulttuuri, meillä on olemassa sille tietyt kriteerit ja tämä toimintaympäristö. Ja tuossa näissä kolmessa seuraavassa kalvossa on kuvannut vähän sitä, että mitä kaikkea me puhutaan kuntien kanssa silloin, kun me ollaan kuntien kanssa tekemisissä. Ja nämä on perustuu aika pitkälti tähän tupakkalakiin, mutta siellä on muitakin käytännön asioita. Eli tupakointi on kielletty kaikissa työpaikan sisätiloissa. Tupakointipaikat on sijoitettu vähemmän näkyvästi ja riittävän kauas rakennuksista niin, että savua ei pääse sisälle sitten kulkeutumaan. Tämän uuden lain mukaan voidaan rakentaa toki erillinen hyväksytty tupakointitila, mutta sitä koskee samat säännökset kuin ravintoloissakin tällaisia tupakointitiloja varten. Ja tietenkään, jos on alle 18-vuotiaiden käytössä tämä alue, niin sinnehän ei sellaista tilaa voi rakentaa. Tupakointi kielletty työaikana, myös edustus- ja muut tilaisuudet savuttomia, ei myydä tietenkään työpaikoilla sitä tupakkaa. Henkilökuntaa tuetaan tupakoinnin lopettamisessa, tarrotetaan ovet ja ilmaistaan selkeästi tämä savuttomuus. Myös työnhakuilmoituksissa on maininta tästä savuttomuudesta. Ja sen lisäksi sitten tarkastellaan sosiaali- ja terveydenhuollon tuottajien hoitoketjua, onko sellaista olemassa. Oppilaitosten osalta meillä on olemassa erilliset kriteerit ja toivotaan, että tämä savuttomuus näkyy sitten oppilaitoksen järjestyssäännöissä, opiskelijoiden perehdytyksessä, ohjeistuksessa harjoittelupaikoille ja sitten myös siinä, että opiskelijoita tuetaan ja seurataan sitä savuttomuutta. Ja toki sitten tämä väestötaso on myös tärkeä meidän työssä. Eli seurataan niitä muutoksia väestötasolla ja sen lisäksi sitten myös työpaikkojen omat työhyvinvoinnin seurannat. 2012 vuonnahan tämä ohjelma käynnistyi ja 2015 vuonna, 2012 vuonna on tarkasteltu, että onko ollut jotakin vaikutusta näillä toimenpiteillä. Ja Tarja-Kristiina Ikonen, meidän Savuton kuntaohjelman johtaja, on näitä asioita tarkastellut ja johtanut tätä työtä. Ja hän on tähän kirjannut sitten tällaisia tilastollisesti merkitseviä muutoksia näiden vuosien aikana. Eli sieltä löytyy muun muassa tällaisia, että uusia tupakointipaikkoja ei rakenneta, alueet on merkitty, työpaikkailmoituksissa maininta, työyksiköissä kirjalliset ohjeet, tupakointi kielletty työaikana, tupakoivan potilaan hoitoketjuja ja se, että kunta seuraa tupakoinnin yleisyyttä. Näissä asioissa on tapahtunut selkeästi positiivista muutosta näiden vuosien aikana. Sitten jos me verrataan sitä, että onko kunta tehnyt savuttomuuspäätöksen vai ei, onko sillä jokin merkitys, miten se näkyy näissä toimenpiteissä, niin kyllä se näkyy. Eli ne kunnat, joissa tämä savuttomuuspäätös on tehty, koulujen ja päiväkotien alueiden savuttomuus on toteutunut paremmin, tupakansavulle altistuminen on ehkäisty paremmin,
Ja myös sitten tuolla rekrytoinnissa ja ohjeistuksessa näkyy savuttomuus. Eli kyllä sillä on merkitystä, että se savuttomuuspäätös tehdään siellä kunnassa. No, sitten päästään oikeastaan siihen osioon, mitä itse olen ollut tekemässä enemmän. Eli keväällä 2016 tämän kuntakyselyn perusteella jaoteltiin kunnat kolmeen eri luokkaan ja sen perusteella sitten ollaan lähestytty kuntia. Tämä oli vähän tämmöinen kiireellisyysluokitus tavallaan ja myös sitten semmoinen, että mitä pitäisi tehdä. Punaiseen luokkaan sijoittui sellaiset kunnat, joista puuttu kokonaan savuttomuuspäätös. Näissä kunnissa henkilökunta sai tupakoida työaikana ja tämä tukitoimenpiteet toteutui huonosti. Keltaiseen luokkaan sijoitettiin sellaiset kunnat, joissa oli jonkin verran tupakointia työajalla. Tuessa oli puutteita, mutta siitä huolimatta niin suurin osa näistä toimenpiteistä, niistä asioista, mitä tuossa alkukalvoilla näytin teille, niin toteutui. Ja vihreään luokkaan pääsi sitten sellaiset kunnat, joissa nämä toimintalinjaukset oli toteutunut melko hyvin tai hyvin. Ja tässä näkyy sitten se kuntien luokittelu maaliskuun 18. päivä, kun se tehtiin, että miltä se näytti. 256 kuntaa sijoittui tänne punaiseen luokkaan, jotka vaatii toimenpiteitä. Ja 45 kuntaa tähän keltaiseen ja vain 12 kuntaa päätyi tähän vihreään, eli toimenpiteet oli kohdillaan tai ne toteutui aika hyvin. Toki tässä nyt sitten vähän vääristyy tämä kuva, mä näytän seuraavan kuvan teille. Tässä on arvioitu se, kun kaikki kunnathan ei vastanneet tähän kyselyyn, niin sitten arvioin, että jos nämäkin olisi vastannut samalla tavoin, samoilla prosenttiosuuksilla kuin ne noin puolet, jotka vähän yli puolet vastasi kunnista, olisivat vastanneet, niin tämä voisi olla se totuudenmukaisempi kuva. Tämä on nyt arvio, mutta siltikin 2/3 kuntaa kuuluu punaiseen luokkaan ja keltaiseen luokkaan sitten noin 1/3 vähän vajaa ja noin 22 kuntaa. Eli tuossa edellisessä, jonka näytin, eli tämä, niin punaiseen laitettiin saman tien sellaiset kunnat, jotka ei ollut vastannut kyselyyn. Eli oltiin myös sitten heihin yhteyksissä vähän nopeammalla aikataululla. Sitten mua kiinnosti katsoa tämä maakunnittain, miltä näyttää, miten toimenpiteet toteutuu eri maakunnissa. Ja täältä nyt nousee parhaiten Satakunta, Lappi ja Kanta-Häme, mutta kaikkialla aika paljon vielä tekemistä. Nopeasti ei käydä noita tekstejä tuolta läpi lainkaan, mutta tässä näkyy tämä prosessi. Eli kuntiin on oltu henkilökohtaisesti yhteyksissä, soitettu puhelimella, oltu Skype-yhteydellä ja käyty paljon keskustelua ja monenlaista asiaa heidän kanssaan läpi. Ja mä halusin tämän näyttää sen takia, että tämä kuvaa sen niin kuin prosessiluonnetta. Tämä on vähän niin kuin tällaista coachaamista tai vähän niin kuin puskemista, että saadaan näitä asioita eteenpäin. Eli nyt tuossa maalis-lokakuun aikana 96 kuntaa on saanut henkilökohtaisen yhteydenoton ja heidän kanssaan on arvioitu, että missä kunnassa mennään tällä hetkellä, keskusteltu tästä kunnan vastuusta hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, keskusteltu uudesta tupakkalaista, uusista tutkimusjulkaisuista. Sen lisäksi on sähköpostilla saaneet sitten erilaisia tilastoja sen oman työnsä tueksi. Eli tuolta netistä ihan kunta- ja aluekohtaisia kouluterveyskyselyn tuloksia. Sitten siellä on ollut muun muassa Kelastosta asioita ja sitten TEA-Viisarin puolelta myös. Kelastosta lähinnä tämmöisiä niin kuin tupakointiin liittyviä sairastavuustilastoja, näitä lääkekorvausoikeuden saaneita henkilöitä, esimerkiksi nyt diabetekseen, sepelvaltimotauti ja näin päin pois. Ja joidenkin kanssa, jotka ovat tosi kiinnostuneita oman alueensa asioista, niin on käyty sitten ihan pyllindeksiä ja näitä sairastavuusindeksiasioita myös. No missäs nyt mennään?
Melkein 5 miljoonaa suomalaista asuu kuitenkin savuttomuuspäätöksen tehneissä kunnissa. Eli 81% on tehnyt jo päätöksen, eli 254 kuntaa yhteensä tänä päivänä. Ja 41 kuntaa valmistelee päätöstä ja 3 kuntaa on päättäneet, että eivät tähän savuttomaan tai tähän savuton kuntaohjelmaan lähde. Ne on Pyhtää, Enontekiö ja Ylivieska, mutta siitä huolimatta esimerkiksi Enontekijön kanssa meillä on hyvää yhteistyötä ja toimenpiteiden kautta mennään eteenpäin, että eivät tokikaan ole sanoneet, että eivät halua olla olematta tänä. Siis eivät halua niin kuin olla tekemättä mitään, miten mä sen sanoisin. No niin. Tämä kuva oikeastaan on sen takia, että mä halusin näyttää maakunnittain, että miten näitä savuttomuuspäätöksiä on tehty. Niitä on valtava määrä tehty, mutta tässä korostan, että se ei tarkoita sitä, että kun tehdään päätös, että kaikki toimenpiteet olisi valmiina, vaan tämä on ihan erinäköinen kuva kuin se kuva, minkä mä näytin, missä on sitä punaista. Eli kun katsotaan tarkemmin, niin huomataan, että vielä on tekemistä. Myös media on kiinnostunut näistä asioista ja kunnat on aktiivisesti miettineet omalta kohdaltaan erilaisia ratkaisuja ja se on näkynyt sitten erilaisina ulostuloina. Muun muassa tuon nyt vain yksittäisenä nostan, että Lieksa laittaa polttajat kuriin ja yksi tupakka lisää työaikaa 10 minuuttia. Naurismaan aidatkin nauraa jossain, että tällaista kivaa pöhinää on kyllä kentällä ollut. No sitten TEA-viisari antaa myös kuvaa tästä kuntien savuttomuustyöstä. Mä sieltä nostin tämmöisiä asioita. Siellä löytyy hyvinvointikertomuksen tavoitteissa. Kunnat on vastannut vuonna 2015, että toteutuuko se niissä tavoitteissa. Ja 93% kunnista oli laittanut siihen, että toteutuu hyvin. Ja sitten tästä laajasta hyvinvointikertomuksesta myös, niin valtuusto hyväksyvä hyvinvointikertomus, niin 92% kunnista vastaa, että hyvin toteutuu. Ja sitten tämä, että on johtamisvastuu terveyden edistämisessä ja on nimetty vastuullinen viranhaltija 97%. Todella hyviä lukuja nämä 3 ensimmäistä. Sitten jos katsotaan vähän tarkemmin taas pintaa syvemmältä, niin tästä löytyy tämä, että onko kirjallinen päätös suunnittelijan tai koordinaattorin tehtävistä. Niin se toteutuukin sitten 60%. Et välttämättä ei ole ihan niin ajateltu, että on nimetty, mutta sitten, että mitkä on tehtävät. Ja sitten myös tämä, että onko arvioitu hyvinvointi- ja terveystavoitteiden toteutumista, niin toteutuu vaihtelevasti 55%. Ja sitten tämä väestöryhmien väliset terveyserot, niin 63%. Eli vähän kun raapasee syvemmältä, niin sieltä löytyy kyllä ja ihan mukavasti tämä TEA-viisari antaa siihen eväitä. Ja sitten ihan näistä keskusteluista, kun me olen 96 kunnan kanssa käynyt tätä neuvonpitoa tämän kevään ja syksyn aikana, niin sieltä on noussut monenlaisia asioita, mitä haluan tässä teille jakaa. Ammatillisista oppilaitoksista tulee tällaista viestiä, että siellä edelleen on tupakointipaikkoja, työntekijät ja opiskelijat edelleen tupakoi kimpassa. Vierotuslääkkeiden korvattavuus on ollut silloin, kun on tehty se savuttomuuspäätös niin voimassa ja siitä on ehkä osassa kunnista luovuttu tai sitten jos se on, niin siitä ei puhuta, sitä ei mainosteta. Ryhmätoimintoja on enemmän tarjotaan yksilöohjausta ja toimenpiteitä on ollut silloin savuttomuuspäätöksen aikaan, mutta siinä on vähän niin kuin tullut unohdusta. Ei ole asiaa pidetty esillä. Sitten on kyllä ihan semmoista kiirettä ja epätietoisuutta siitä, että kuka tästä asiasta loppujen lopuksi vastaa, että sote-puoli on siitä vastannut, mutta mitäs nyt jatkossa, että ei oikein haluta ottaa nyt kantaa, että odotellaan, että miten niin kuin tämä asia etenee. Seuranta-asioissa on paljon petrattavaa, että
kun mä kyselen, että tietääks he, minkälaisia ne tilastot on, niin ei välttämättä tiedä. Ja sitten kouluterveyskyselyn tulokset on aika montaa harmittanut, että sieltä on käytettävissä se 2013 vuoden aineisto. TEA-viisarista osa näistä, joiden kanssa on keskustellut. Eli minähän olen keskustellut kunnanjohtajien, henkilöstöjohtajien, hallintojohtajien kanssa. On ollut jotain kehitysjohtajia, vähän riippuu kuka näistä asioista kunnassa on vastannut. Niin osa on käyttänyt, mutta aika moni ei tiedä, että mistä on kyse. Eikä tämähän on terveyden edistämistä, terveyden edistämisaktiivisuutta mittaava tämä TEA-viisari. Kelastoa on tosi harvat käyttänyt. Voi olla, että tämä on käytössä enemmän siellä terveydenhuoltopuolella, mutta sitten taas niin kuin nämä, jotka vastaa kunnan hallinnosta, niin he ei ole tästä tietoinen. Se, missä asiat on hyvin, on se, että kunnan se oma pesä on aika hyvin hallinnassa. Et kunnan työntekijöistä harvat enää polttaa. Tätä viestiä tulee paljon. Samaten sitten ihan päiväkodit ja peruskoulu on hyvässä kunnossa. Mutta sitten maatalouslomittajat, tekninen puoli, siisteys, puhtaus, palvelutalot, nuorisotyön puolella, sieltä löytyy niitä tekemisen paikkoja. Ja sitten yksi, mitä olen miettinyt, niin väestötasoinen savuttomuuden edistäminen ei oikein toteudu. Eli se ajatellaan, että se kuuluu jotenkin pelkästään sivistystoimeen tai pelkästään soteen. Ja itselle kyllä herää se ajatus, että mitä nyt sitten, kun maakuntiin siirtyy sote-osaajia, miten ostetaanko palvelu, löytyykö osaamista siihen terveyden edistämiseen vai miten ja kuinka hyvin tämä yhteistyö sitten maakuntien kanssa lähtee käyntiin. Hyvä, mutta tämä taisi olla mun viimeinen kalvo. Kiitoksia. Kiitos. Oikein mielenkiintoista kuultavaa. Nyt kysymyksiä Tiinalle ja Raijalle. Olkaa hyvät. Ensimmäinen kysymys menee sinne. Katsotaan, että kumpi teistä pääsee vastaamaan. Himangan sää- ja ehkäisevä päihdetyö EHYTistä ja Pohjois-Suomi. Savuton kunta on sinänsä tosi hyvä juttu, mutta mä mietin, että pitäisikö se olla nikotiiniton kunta, koska mä tiedän paljon Pohjois-Suomessa, että on alettu sitten käyttämään nuuskaa, kun työpaikalla ei ole enää tupakointi sallittua, sekä nuorisotoimessa että koulupuolella. Että opettajia on muun muassa tullut meille yhteydenottoja, että opettajat käyttää tunnilla nuuskaa, kun se on savutonta. Eli voisiko tämä olla jotenkin enemmänkin vielä ottaa nämä muut nikotiinituotteet huomioon? Kumpi haluaa vastata? Tuutko Tiina muuten tai saanko vaiva tässä? Annan sullekin yhden tällaisen. Joo, toi voi olla vähän harhaan johtava tuo savuton kunta, että kyllä meillä ihan aktiivisesti näitä eri tuotteita on pohdittu ja keskusteluissa otettu esille. Ja tuossa jäi mainitsematta, että myös huomaan sen, että alueellisia eroja on tosi paljon. Ja näistä on nimenomaan puhuttu myös kuntien kanssa, kun on esimerkiksi joillakin alueilla raskaana olevat naiset tupakoi enemmän kuin jollakin toisilla alueilla ja sitten joissakin alueilla taas on tämä nuuska. Ja tuon Lapin puolella vähän nikoteltiin sitäkin, että kun puhutaan savuttomuudesta, kun heillä tämä tulilla oleminen ja tämä on niinku tärkeä asia, että se niinku harhaa johtaa sielläkin, mutta toki tämä nikotiinittomuus on meillä kyllä. Hei, ruokalaiselta THL:stä kommenttina vaan, että oppilaitoksissahan nuuskan käyttö myös on ihan lain mukaankin kielletty. Että, joo, ei tietenkään toteutu, mutta sillä tietenkin saa vähän enemmän sitä pontta ehkä siihen viestiin kanssa. Ja toi savuton kunta nimihän on valittu 2011, että se ehkä kertoo myös jotain siitä, että miten me ollaan hyvin nopeasti menty eteenpäin näiden muiden nikotiinituotteiden kanssa, että se ei ollut silloin vielä niin ajankohtainen. Ja tuosta, kun nostit esiin, että on kiellettyä, niin valvonta on yksi sellainen asia, mitä varmaan pitäisi tehostaa. Muuta kysyttävää, kommentoitavaa? Jos ei, niin kiitos.